Moi! Se on Sateros PvP taas täällä ja me pelataan laivan upotusta! Siis Battle of the Ships. General Good Dimsys. Goddess. Okei? Jaa. Okei. Sitten tulee minilaiva. Siihen on. All ships deployed, eli kaikki alukset laitettu. Okei. Tyhjä. Sitten se ampuu. Hui! Se oli muuten lähellä. Jaa. Se oli muuten niin lähellä. Se olisi tossa. Ei juma. Tai tossa. Ei. Ei. Voi vitsi, ei tammu. Yes. Mitä vitsiä? Oliko se siinä? Jännitys tiivistyy. Kiitoksia vaan. Oi vitsi, se on sun jopa. Jaa, tossa pitää olla joku. Kiitti. Yes! Jaa, se on tuolla. Mitä vitsiä, onko se sit tossa? Mitä vitsi, oliko se siinä? Se voi olla tuolla joku laiva. On vielä. Mä oon upottanut 4 ja 3. Joo. 4, eli battleshipin on upottanut. Yksi kerran. Ei, tuossa voi olla myös joku. Jaa, se on sitten tuolla. Tuolla tai tuolla. Ei, et. Ja toskin voi olla joku kakkosen. Nyt on vaan... Ei. Kiitoksia. Ei.
On vielä lentotukialus jäljellä. Jaa, se voi olla tossa. Tai tossa. Ei, tuolla sitten. Tässä. Ei vitsi, missä se sitten on? Minesweeper on tossa. Submarion. Oh, ehkä tossa. Tossa on joku toinen, kolmas. Tossa on battleship. On vielä yksi iso laiva jäljellä. Yes. Toinen kolmas tuli. Eli toi ja toi on vedetty. Joo. Ei. Fiu, onko se tossa sitten? Minä tiedän, jossain se on se. Ei. Olisiko se sitten tossa? Ei. Jäljellä on... Ei. Mä isken seuraavaksi tohon. Ei. Seuraavaksi tänne. Joku ei muuta. Tänne. Tai jopa. Tänne. Musta ei taas voi olla mitenkään laivaa. Voi vitsi, sä löytää se kohta. Oi, ei se. Luulee, että se on tossa tai sit tossa. Minä en tiedä. Ei. Fiu. Jos... Miksi se on viimeinen laiva? Ei. Mitä? Tossa oli yksi ja tossa yksi. Oh. Okei, se oli tässä, joten kiitos kun katsoitte. Toivottavasti tykkäsitte. Ja muistakaa myös tilata kanava tarvittaessa. Myös laittaa kommentteja. Siis sellaisia kommentteja, missä pyydätte pelaamaan jotain pelejä. Joten se olisi moi moi moi!